Me aloitamme kotimaisin voimin miehet vapaa-ohjelma ja vuorossa Markus Leminen. Hän epäonnistui eilen lyhytohjelmassa, jäi siinä joukon viimeiseksi eli yhdeksänneksi. Häntä ennen Tanskan Jonni Rönne Jensen ja Viron Markus Hernitz ovat jo luistelleet. Molemmat kohtuullisen hyvin, eli jos Markus Leminen haluaa sijoitustaan parantaa, hänen pitää tänään onnistua ja pitää tietysti muutenkin, jotta kisasta jäisi hyvä maku. Markus aloittaa komeasti kolmoisluts, kaksoistulppi yhdistelmällä. Pitkä valmistava liuku, mutta hyvä hyppy yhdistelmä kuitenkin. Ja kaksoisaksel. Puhdas hyvä alku Markukselta tähän mennessä. Ja kolmoisritti, pieni käsikosketus. Kolmas tulppi. Miesten vapaa-ohjelman kesto on 4,5 minuuttia ja sen painoarvo loppuarvostelussa 2-kertainen lyhytohjelmaan verrattuna. Eli jos Markuksen osalla tämä ohjelman loppuosa sujuu yhtä hyvin kuin alkuosa, niin ilman muuta hänellä on mahdollisuus, hyvä mahdollisuus sijoitustaan parantaa. Kolmois aksel pienesti kahdelle jalalle, mutta erittäin hyvä, että hän yritti sitä toisen kerran tässä ohjelmassa. Hyvä Markus. Sitten tullaan toiseen lutsiin. Se on kaksois. Yksi hyvän vapaa-ohjelman tunnusmerkkejä on se, että ohjelma loppuu myös riittää vaikeita elementtejä. Toivottavasti Markus ei nyt joudu lopussa liikaa helpottamaan, koska se tietysti tuomareiden arvosteluun, arviointiin vaikuttaa. Tässä on kyllä ihan meininkiä tässä ohjelmassa. Pidän tästä koreografiasta, se on uusi tänä vuonna. Ja paukkuja tuntuu olevan enemmän kuin eilen. Kaksoissalkko harmittavasti tuohon loppuun. Mutta hän uusi sen kolmoissalkko. Ja nyt tulee kolmonen pienellä käsikosketuksella. Ihan kunnianhimoinen suoritus, selvästi parempi kuin eilen ilman muuta. Markus on ollut jo pitkään mukana kansainvälisessä luistelu
maailmassa ja on siitä huolimatta vasta 22-vuotias luistelija. Niin, täytyy muistaa, että hän on vielä miesluistelijaksi nuori. Ja nyt minusta tässä asenteessa eilisen epäonnisen ohjelman jälkeen oli jo nähtävissä, että hänellä on energiaa tälle päivälle. Ja kyllä se tänään näkyi. Tässä oli mukava tunnelma tässä ohjelmassa. Koreografia oli hyvä, aivan loistavasti koottu rakenne. Hyvä, tuo toinen kolmoisakselin paikka on hyvä, hän kykenee siihen kyllä. Nuo muutamat pienet helpotukset voi kyllä korjata, kuten toinen luts, tässä tuo ensimmäinen onnistunut kolmoisluts, toinen vielä kolmoseksi, silloin jo näyttää hyvältä. Markus harjoittelee Kanadassa, Barrissa, ja siellä on kyllä hyvää oppia, koska samalla harjoitusjäällä harjoittelee muun muassa maailmanmestari Elvis Stoiko. Doug Lee, Robert Tebby ovat valmentajia, jotka varmasti pystyvät häntä eteenpäin viemään. Nyt on etsikkoaika. Olympiakausi on takana. Uusi nelivuotisperiodi tavallaan edessä. Nyt pitäisi tulosta ruveta tekemään, jos on tehdäkseen. Kyllä Markuksella ainakin aikomus siihen selkeästi on ja näyttää hyvältä. Ja tässä Markuksen pisteet. Ne ovat suurin piirtein samaa tasoa kuin Jonni Rönne Jensenillä ja Markus Hernitsillä. Tässähän annetaan kahdet pisteet, nuo ylimmät pisteet teknisistä ansioista, toiset esittämisestä. Ja kuten jo eilen todettiin, sen jälkeen tuomarit vertailevat luistelijoita yksi yhtä vastaan. Eli nyt tietokone mittaa Markus Lemistä ensin Rönne Jensenia vastaan ja sen jälkeen Markus Hernitsiä vastaan, ja aina jos on kansakilpailija parempi, siitä saa yhden voiton, ja nuo voitot sitten ratkaisevat lopullisen sijoituksen.